Morjes, mä oon Sami ja mun elämässä on aika paljon tapahtunut tuossa viime aikoina ja voisin vähän kertoa siitä, että mitä Jumala on mun elämässäni tehnyt ja muuttanut. Mä synnyin uskovaiseen kotiin, mutta jo tuossa jossain vaiheessa lähtiin sitten Jeesuksen kanssa vähän eri teille ja siinä itse halusi kokeilla kaiken näköistä ja tehdä niitä omia juttuja ja sitten siinä opiskeltiin ja muuta ja elämä hymyili ja biletettiin ja kaikki oli päällepäin ihan hyvin ja oli työpaikat ja kaikki tavarat mitä tarvii ja mitä haluaa mutta ei se nyt kumminkaan sitten hirveästi loppupeleissä sitä onnea tuonut, että aika tyhjää se touhu sitten kuitenkin oli ja mä aloin siinä sitten jossain vaiheessa vähän miettimään, että ei tässä ole mitään järkeä ja etsimään sitten Jumalaa taas ja kerran yhdessä seurakunnan nuorten illassa rukoilin sitten ja sanoin, että Jumala, että nyt mä oon valmis antaa itteni ihan kokonaan sulle, että mä olin siihen asti vaan ollut vähän puolinaisesti Jumalalle elänyt ja tehnyt niitä omia juttuja sitten muuten ja sanoin sitten, että mä oon valmis tekemään nyt mitä vaan sitten ja no siitä lähti Jumala sitten kyllä muuttamaan elämää, että mä sain sitten oppia tuntea Jumalaa ihan eri lailla ja rupesin käymään seurakunnassakin sitten muukin kuin pelkästään kavereiden ja tyttöjen takia, että tuli siihenkin touhun sisältöön ja sain oppia tuntea Jumalaa isänä ja sinä ystävänä, jolle voi oikeasti puhua ja joka välittää ja jota kiinnostaa mun asiat ja siinä sitten ollaan Jumalan kanssa menty eteenpäin ja todellakin olen saanut löytää sen todellisen onnen elämään ja Jumala on tehnyt niin paljon mun elämässä ja mä oon saanut nähdä uusia paikkoja Jumalan kanssa ja Jeesus on vienyt mua toisiin maihin, toisille mantereille ja se on ollut sitä täyttä elämää, mistä mä joskus olen haaveillut ja se on nyt sitä mitä mä haluan ja nyt mä oon löytänyt sitten se kestävä onnen elämää ja vaikka mulla enää on niin paljon mitään tästä tavaraa ja muuta häslinkiä, niin silti mä oon kuitenkin onnellisempi kuin koskaan silloin ennen ja nyt mä pystyn niinku rehellisesti sanoa, että ilman mitään kulisseja, että nyt on niinku ilo sydämessä ja sen mä voin sanoa kyllä, että jos ajattelette Jeesuksen kanssa elämä on tylsää, niin mun elämästä ainakaan todellakaan tullut tylsää sen jälkeen, kun mä aloin Jeesusta seuraamaan. Päinvastoin elämä Jeesuksen kanssa ei ole mitään tylsää uskonnollisuutta, vaan se on todellakin täyttä elämää Jeesus vierellä.